tossa missä Aleksi on. Siellä pitäis olla. Voi vittu, me ollaan täällä ja ei meitä haittaa. Täällä se on. Tää on kivaa. Me ollaan juuri kävelty tästä. Me ollaan käyty tästä. Bro. Ja se vaan on siinä. Joo. Joo. Se on vaan tässä seinällä valaistettuna. Ei tää pääset, mitä? Vaipin. Mulla on reppu aivan vitun täynnä, ei ihminen jaksa kantaa näin paljon tavaraa. Niin. Ja sielläkö se oli se juttu vai missä? Joo. Eikö jo juttu? Ai se oli Mä en tää. halunnut mennä yksinään sinne. Niitä se voi mennä ees. Pitääks se ottaa käteen? Tuu alas, tuu alas, tuu alas. Mene niin alas kun pääst ja vapauta itsesi. Niin alas. Siis kato Väinö, kato vasemmalle. Joo, mä näen. Mihin vittu mennä? Ui vittu. No niin alas, paina Etä, vapaudu pois. Mitä muuska, sä oot hölmö jätkä. Sä et nähnyt yhtään mitään. Oh! Sun ympärillä. Joko pysi perille. Kato Väinöäkin. Se vaan vittu menee. En mä pääse alas. Paina Etä. Täällä on paljon näitä. Juu. Vittua, kotit mun armoria. Istu poika alas. Oh. Kylläpä se on resilientti. Ei noissa piikeissä oo mitään järkeä, kun se iso kieva tuli vaan heti paskottu meidän Mä oveen. tuun heittää sen dynamiitille. Niin, mut ei siinä ovesta ollut. Ei tää vittu kaadu. Ei siis ollut kulkea sitten. No mä koitan. No niin. Mut me pystytään aika hyppiin niitten piikkiin. Lähde vittuun. Se pommi. Sä heittänyt sitä just. Se pommi tippui johonkin vittu. Onpa kova tuuli. No mulla on yksi ekstra dynamiitti. Se kaatui jo. Yes! Mitä helvettiä? Mitä? Se piti 360. Käykää hakeen noi puut.